Moro. Moi. Moro. Mä menetin kaiken. No nyt... Älis mitään, tai siis... Hei, arvaa muuten mitä. No? Ei kun, niin että arvaa. Mitä vittua mun pitää arvata nyt? No arvaa nyt. No mä arvaan, että sulla varmaan kuoli viikonloppuna viimeistäkin aivosolut. Hei, mä ajattelin antaa Hurja-Hannalle avaimet mun asuntoon. Mitä sä nyt jumitat siinä? No ei, kun mä aloin vaan kuvittelemaan, että mitähän siitäkin tulee sitten. Mitä? Se muija on päästää vialla. Siis se on hurja. Ei se turhan ole Hurja-Hanna. Hetkinen. Eiks Hurja-Hannan etuliite Hurja tuu sen seksitaidoista? Okei, ja ihan sama. Oli mitä oli. Onnea teille uudelle elämälle. Ai se avain toimi. Eikö se avaimen tarkoitus? No ei, eihän se aina. Aha. Mutta tämä oli kuitenkin mun mielestä niin oikea ratkaisu muuttaa yhteen. Me ollaan tunnettu jo 7 päivää. Kai säkin haluat viedä tätä juttua eteenpäin? Totta kai. Siis mä rakastan sua eniten. Hyvä. Mitä sille Marko Seela kuuluu? Mitä sille on? Siis ihan sairaata. Mä saan! Moi! Siihen sä oot. Joo, moi. Kukas tää fossiili on? Se on Isukki. Isukki, tässä on mun säätä Masa. Aa. Aivan, hei. Se on Petteri päivästä. Joo, terve vaan. Mut siis mikä vitu säätö? No, siis säätö. Poikkis, boyfriend, whatever. Mä käyn tyhjentää ton pesukoneen. Mies. Olisiko hetki aika kuunnella? Mulla on aika painava asia. No? Teepä yksikin virhe ton mun pikkuhansikon kanssa. Niin minä, vittu, tapan sinut. Saatanan pojonko nulikka. Ymmärrät? Tää on ravitsi. Näytänkö mä vittu mieheltä, joka vitsailee toisen hengen ristämiseltä? Mä oon ristänyt 10 henkiä. No et sä kyllä näy. Okei, jes, hei. Pysypä siinä roikkumassa vielä. Toinen. Joka kerta, kun Isukki tulee tähän huusolliin, siellä on kylmä kalja jääkaapissa odottamassa minun huuliani. Ja sinä poika, sinä olet sen vienyt sinne ja sinä olet ostanut myös F1-kisapaketin, joka näkyy sitten TV:stä tai jostain muusta saatana näkölaitteesta. Onko tämä ymmärretty? Asia ymmärretty. Ja jotta ei olisi liian mukavaa, niin voisi kolmaskin asia. Mennään ihan yksityiskohtiin pitkin. Mikäli tekee mieli nussia tuota minun pikkuhanskia, niin siinä sinun munan päällä on sitten viimeistään 2 kortsua. Siinä on 2 kortsua päällä, onko ymmärretty? Minä en ole valmis tulemaan vielä isoisäksi. Mä laitan 5 yleensä. Mä laitan 5. Ihan että tuttekin hyvin toimeen. Vaikuttaa kunnon miehelle tämä, tai kunnon säädölle tämä Masa. Mm-hmm. Hauska tää sun Isukki. No niin, mene hakemaan mulle bissä. Joo, no niin. Tosi kiva nähdä tämmöistä. Pitkästä aikaa. Tulee ihan sun äiti mieleen, kun kattelee sua silmiin tästä. Hui saatana! Hanna!
No mitä? Mikä tää on? Mä sisustin vähän. Missä mun pleikkari ja TV on? Mä annan ne Isukille. Se saa taikuneet, että se enää niin pelaa. Mitä vittua? Mitä vittua? Hei! Missä kaikki pelipaidat on tuolta? Kupsin paita, Liverpoolin paita, Huuhkajien paita, kaikki ne, jotka roikkuu tuolla makkarissa. Siis mä vein ne vaatekeräykseen. Voi vittu! Siis nehän näytti ihan jotain kamelin taljailta. Sano mulle, että Mika Häkkisen teidän paita vielä olisi. No se mä vähetin ensimmäisenä pois. Voi vittu! Moikka. Terve, terve. Kukas sä oot? Mä oon Marso, mut sillain niinku C:llä. Okei. Hei. Tuu sisälle, ei tarvi siellä ulkona seis. Niin, no jospa sitä vittu omaan kotiin tulisi. Hanna! Kultsi, mitä sä oikein teet meille? Hei, mitäs helvettiä? Marzo on mun mies. Niin siis, me ollaan Hanskin kanssa seurusteltu tosi pitkään. Mitä se on? 3 viikkoa jo. Onks se niin paljon? On. Mut eiks mekin? Siis, onks tää se sun hyvä ystävä, joka hankki tää asunnon meille? Joo, just se. Hei, aiku kiva. Kato, mä asuin ennen Korsoos. Niin tosi kiva päästä tänne stadiin. Ja täällä me ollaan. Tää on meidän lemmenpesä. Hei, nyt mä keksi. Kyllä me voitais tarjota sulle pikku illallinen. Joo. Kato, kyllä tosta riisistä riittää. Ja painu sit illallisen jälkeen vittuun, kato. Meillä on petipuhi. Pitää vähän. You know. Niin. No siinä on sit se yks jalka silleen vähän poikki, niin olkaa varovaisia sen kanssa. Hei, kiitti. Totta kai. Mitä meillä oli ruokana? Meillä on riisiä. 3 riisiä kaikille, 1. Joo. Istu alas, Mä voin kattaa pöydän, mä katsoa tiedä, mistä täällä on nää lautaset. Sä oot kyllä niin kultainen. Joo. Onks sun niitä kortsui? 5 tarvis. Niin, kyllä mä taisin sanoa, että et ei se mikään maailman paras idea. Niin kuin oo. No niinhän sä sanoit joo, mutta musta vaan tuntui, että me oltiin niinku samalla aallon pituudella. Se on kato masa joskus silleen, tällä kun elämä on nähnyt, että tunteet, ne saattaa oikeasti valehdella. Niin joo. Mikäs Frederik susta on tullut? No ei, tossa vähän siivoilin kämppää ja täällä käy Mimme ja niiltä aina vähän unohtuu tänne jotain, tiedäksä. Mimme? Täällä on tainnut joku mummokin käydä. Pidä nyt turpas kiinni. Mä eikö kuunnella? Onko sä mun mummo? No, ei oo sun mummo. Tää on mun mummo. Ei oo vittu sun mummo. Mun mummo haisee. Tää on mun mummo haju. Mun mummo haisee täältä. Tää on mun mummon. No okei, se oli sun mummo. Voitko tehdä palveluksen kuulee ja vetää sun mummoa takaisin, kun käyt seuraavan kerran syömässä ja Karjalan paistia? Joo, totta kai. Niin, hyvä. Itse asiassa just semmonen vielä, että olisinko mä voinut nyt jäädä hetkeksi tänne sun luokse asumaan? Ihan vaan silleen väliaikaisesti. Silleen väliaikaisesti, että sä saat niinku taas itse jaloille? Niin just silleen, siis, mutta ihan vaan niinku väliaikaisesti. No ja täällä enää mimmiikään oo, niin Totta kai. Kiitti, bro. Oliks mä sulla? Joo, hae mulle kaljaa. Ja tilaa se kanava. Okei. Yes. Ai saat. Vittu, minä en lähde mihinkään. Terve. Oi vittu. Näkyyks Jussi kulissa? En mä näe. Ei, mitä se voi näkyä kulissa? Mä oon tässä edessä. Hei,
Tino, poistat sen sitten postissa. Editissä. Niin. Editissä.